No niin, Jani Nojanen. Mä oon Kilimanjaro. Jossain Shira Plateaulla 4000 metrissä. Mikä on vointi? Oikein hyvä. Vatsa edelleen vähän arkana, mutta nyt on niinku voiton puolella ollaan selkeästi ja hyvä meininki. Hyvä. Mikä on, mitä on ikävä? Mikä on parasta? Olla sun kanssa täällä menossa tonne. Joo. Ja ollaanko menossa tonne?